Päästä pois. Tänne jää enemmän kiinni, jos tältä koittaa päästä pois. Tänne kyllä tosiaankin jää. Ja kuolee. Älä nyt mieti, Ansku, sitä. Nyt pitää päästä pois. Ja heti. Missä se vitsitin Elina nyt on? Senhän piti tulla perässäni. Minä niin vihaan sitä. Se ei koskaan tottele minua. Äkkiä nyt mennään sinne leirille. Vauhtia kaikki! Ja! Missä se Inksu ja Ansku on? Minä haluan löytää hänet. Mennään kai. Ansku ja Inksu, siellähän te olette. Mitä sinä täällä teet? Häivy jo kerrankin. Sinä vaan... pelastamaan teidät. En halua olla sen tyhmän Ronjan kanssa. Sinä kyllä haluat vain... Sinä vain haluat Inksun täältä. Niin en tietysti. No näytä miten sinä pelastat mukaan. No niin, pääset ylös, Inksu. Ronja! Vai. Mitä te täällä teette? Ja Elina! Missä sinä olet ollut ja miten... Tämä vielä kostetaan! Et sinä voit kostaa. Entä sinä? Älä viitsi. Olet pienempi ja ala-arvostetuin. Älä viitsi. Nyt minä ja Inksu ja Elina ja Kaija lähdetään. Sinä et voi estää meitä mitenkään. Kyllähän minä teitä voin estää. Yeah! Kaija. Kaija, mitä Kaijalle kävi? Kivi tippui jalkaan. Jäittepäs ansai, kukahan täällä sitten vielä satutti jalkansa? Kaija, nouse. Kaija. Inksu on nyt minun. Äkkiä pakoon ennen kuin Ronja ehtii. Äkkiä. Nouse Storm nyt heti. Typerys. Mitä Kaijalle on tapahtunut? Ei sille ole tapahtunut mitään, sillä on vain jalka murtunut. Älä huoli, se paranee. Se ei saa kilpailla sentään pitkään aikaan, kuten varmaan tiedät. Mutta liikutat sitä vähän väliä. Käy niin tarkistamassa sen sitten sieltä teidän kotitallilta niin kuukauden päästä. Traileri tulee pian, joten se tulee sitten kotiin. Miten Inksu on elossa? No se on pitkä juttu. No mulla on vähän kiire kisoihin. Joten moikka. Moikka. No niin, tervetuloa tänne Hevosenniemen ratsastuskilpailuihin, tai no esteratsastus. Ja tervetuloa kaikki miehet ja naiset ja lapset. No niin, ensimmäisenä meillä on vuorossa Hanna ja Rose. Antakaa aplodit. Hanna selvisi ladasta 1 pudotuksella ja 4 virhepisteellä. Antakaa aplodit. Seuraavaksi meillä on Jenna ja Hurrikane. Onnea kisaan. He pääsivät ladan 1 pudotuksella ja 4 virhepisteellä. 1 ja oli vielä 1
aika virhe. Seuraavana Lilia ja Christopher. Ja heille vähän mataloitettiin esteitä, koska Christopher on hiukan pieni. Joten se on poni, joten sille vähän madallettiin esteet, kun isomman hevosten esteet on vähän sille liian isoja. Mutta mennään asiaan. Antakaa aplodit! Woo! Onnea kisat, kiitos. Oh no! Hylätty suoritus. Ristohan on siis Peltsilän tallilta vuokrahevonen. Mutta annetaan silti aplodit! Meille vielä madallettiin esteitä, koska meillä on nyt Shetlandin poni hevosena, joten heille madallettiin esteitä. Eli seuraavaksi Ronja ja Ponita. Hyvää matkaa. Kiitos. Näin sitä tarvii. Tää suoritus on hylätty. No niin, siis seuraavana Inksu ja Ansku. Antakaa aplodit. Hyvää matkaa. Kiitos. Ja raikuvat aplodit Inskulle ja Anskulle! He pääsevät puudella. No niin, eli nyt sanomme kaikki voittajat ja häviäjät. Hehe, tosi kauniisti sanottu. Mutta aloitetaan häviäjistä. No niin, eli Lilia ja Risto olivat 4. Ronja ja Ponita olivat 5. Hurricane ja Jenna olivat 3. Rose ja Hanna 2. Ja Inksu ja Ansku ensimmäiset. No niin, eli annan puheenvuoron nyt Suskille, ratsastuksen opettajalle kautta valmentajalle. Elikkä siis, nyt voitte antaa raikuvat aplodit meidän ykkössijalle tulleelle ja kakkossijalle tulleelle. Ja toiset aplodit vielä kakkosijalle tulleelle. Kiitos ja nähdään seuraavissa kisoissa. Inksu on niin ihana. Tule Inksu, mennään. Sinä et tarvitse tuota typerää omistajasi.